Emil, Joo. sähän tiedät, että meillä on suvussa semmonen perinne, että kun tilan poika täyttää 15 vuotta, niin sen pitää lahdata sika joulupöytään. En oo kyllä ikinä kuullut. No, mutta semmonen on. Okei. Ja tänään on koittanut se päivä, kun sinun pitää lunastaa tämä perinne. Mulla on samanlainen MVS. Älä sohi sillä, se on ladattu. Siellä on kaikki valmiina. Ei muuta kuin käyt pistämässä nasun kylmäksi ja isäs ylpeäksi. Emil! Emil, mitä sillä nyt oikein? Koska mä saan lahjat? Lahjoja. Kyllä, kyllä. Tässä juuri äitisi kanssa mietittiin, että joulun jälkeen kun alkaa ne hyvät alennusmyynnit, niin voitaisiin mennä koko perheen voimalla tuonne kaupunkiin ja viedään sut näön tarkastukseen ja hommataan sulle vittu uudet lasit.